Jos on yksi homma, mitä mä pelkään, niin se on alipalautuminen. Ja katsotaan tällä videolla vähän se, että miten sitä hommaa voisi välttää, miten mä teen sitä. Eli miten rakennetaan silta ultralta ultralle. Tervetuloa messiin. Eliud Kipchoge sanoi haastattelussa, että se ottaa aina maratonin jälkeen pari kevyttä lenkkiä sekä vähän hölkkäämässä, katsoo, että mitä ei ole rikki ja sen jälkeen se ottaa 2 viikkoa täyslepoa. Ja siinä on ehkä semmoista, mitä meidän amatöörienkin täytyy kuunnella, että jos maailman parhaat lepää, niin miksi me lähdetään aina hirveästi työntämään lisää kilsoja heti ultran jälkeen. Kovan suorituksen jälkeen on aina hirveä hormonimyrsky kropassa menossa ja siitä ultralta kun tulee maaliin, niin olo on ihan kuolematon. Se voi vaikka viikko olla semmoista aikaa, että sä voisit ottaa minkä tahansa matka ja lähteä heti juokseen lisää. Se on tosi hieno fiilis, mutta siinä kohtaa pitäisi olla järki päässä. Ja mulla on itsellä pari semmoista datapistettä, mitä mä seuraan ennen kuin mä rupean yhtään treenaan tai ennen kuin mä rupean ottaa tehoja irti. Nythän on mennyt siis viikko maaliin tulosta. Ja toi palautuminen alkaa mulla siinä jo ultra viimeisillä kilsoilla, eli se ehkä viimeinen 20 ennen maalia, niin pitäisi olla jo täysfokussi palautumisessa. Siinähän on hirveä houkutus lopettaa syöminen ja juominen. Ei maistu, ei kiinnosta, maali on niin lähellä. Mutta jos sä tuut sieltä nestevajeessa maaliin, sä pahennat tilannetta. Sä otat ehkä vielä viimeisen 4 kilsan hirveän loppukirin, sä pahennat tilannetta. Ja toki jos sulla on aikaa palautua, sä otat sen vakavasti, niin mikä ettei tekee päivän parhaan tuloksen ja sehän on hienoa. Ja tuossa kisavideolla näkyykin jo se, että kun päästiin Jussin kanssa maaliin, niin me mentiin syömään. Ja sen jälkeen heti kuivaa lämmintä päälle. Ja sitten kämpille, suihkuu, varustehuoltoa ja sitten palautuslahkeet. Mä muistan silloin, kun ekoja ultria teki, sä tuut maaliin, sä otat hirveän kasan ruokaa, sulla on karmea nälkä. Ja sitten mekin velipojan kanssa työnneltiin niitä lihapullia siinä lautasella ja naurettiin, kun kumpikaan ei saa yhtään työnnettyä suuhunsa. Et siihen oppii kyllä, siihen oppii keho, siihen oppii mieli, mutta se on tärkeä homma, että heti syö, juo, kuivaa, hoitaa itsensä. Pidetään huolta siitä taistelukunnosta. Se on hyvä muistaa alipalautumisesta, että huiput, olympiatason urheilijat sortuu ihan samaan juttuun kuin mekin. Ne luulee, että ne on huippukunnossa, kun oikeasti ne onkin alipalautuneita. Eli huipputulokset syntyy yleensä just ennen romahdusta. Jos just juoksit ultran jälkeen 10 ennätyksen, mieti, oliko se sinä vai onko se stressihormoni, mikä potkii sun elimistössä viimeisillä menoa. Kodin lähellä mulla on tämmönen suora. Tää on reippaan kilometrin mittainen. Kirjallisuus tuntee tämmöisen lämmittelyn, että se vakioidaan, eli nostetaan 20 minuutin aikana 5 minuutin portailla tehoa niin, että se teho nousee sinne aerobiselle kynnykselle, eli zone 2, sen sinisen alueen ylärajaa. Niin mä lähden nyt juokseen tätä kilsan suoraa tässä, nostaa mun sykettä sitä kohti ja mä katon, että miltä se tuntuu. Jos menee liian kovaa, tulos on liian hyvä, syke on tosi matala, on voittamaton, kuolematon olo, aika paha tilanne. Jos taas tuntuu raskaalta ja syke on liian korkea, vauhti jää liian hitaaksi siihen mun normaalipäivän kuntoon, niin mä tiedän, että palautuminen on käynnissä, mutta se vie vielä aikaa. Eli lähdetäänpä hölkkään. Rupee hengityskin olemaan jo zone 2 yläreunassa. Syke tulee vähän perässä. Kohta tiedetään mikä on vauhti. Tämähän ei ole mikään pystyn puhumaan vauhti sinällään. Tää on ihan zone 2 ylärajaa jo. Eli tahti on 450 ja syke on 156. Mulla on 160 aerobinen kynnys. Eli syke on aika hyvin rangeissa. Ehkä vähän matalempi kuin normaali päivä, milloin vauhti olisi jotain 455. Hyvä testi. Ei sitä mitään.
Toinen datapiste, mitä mä seuraan heti kisan jälkeen, on HRV, eli sykevälivaihtelu, kuinka paljon sydämen lyöntien välinen aika vaihtelee. Ja siihen liittyy siis matemaattisesti monta muttaa siihen asiaan, että riippuen mikä sun leposyke on, niin onko 10 millisekunnin vaihteluväli paljon vai vähän. Mutta ei mennä siihen tänään, vaan ajatellaan se asia sillä, että tässä on esimerkki kuva, missä datapiste jää välistä, eli mä oon juossut sen yön, ei ole HRV-mittausdataa, ja sen jälkeen HRV nousee akuutisti, eli elimistössä on niinku ikään kuin todella hyvä tilanne, ja sitten se romahtaa, ja sen jälkeen se palautuu normaaliksi. Ja tällainen mulla menee nykyään palautumiset. Silloin kun aloitin, juoksin ekoja ultria, pidempiä matkoja tai maratoneja, niin silloin se meni niin päin, että se HRV vaan romahti. Se kuormitus oli niin kova, että elimistö ei pystynyt ymmärtämään sitä asiaa, ei pystynyt sopeutumaan. Ja HRV tipahti heti sen kisan jälkeen jo suoraan. Mutta nykyään tosiaan se ensin nousee, sitten romahtaa, sitten palautuu. Ja yleensä siinä kohtaa, kun tuo HRV palautuu takaisin normaaliksi, niin myös alkaa elämä maistua taas, että maailma ei ole enää harmaasävyinen paikka. Ja siinä vaiheessa, kun se HRV on alhaalla, niin voi hyvin olla, että on tämmöinen ultran jälkeinen masennus, mikä on siis ihan oikea juttu, että maailma tuntuu mustavalkoiselta paikalta, mikään ei kiinnosta, mikään ei maistu, elämä on tylsää ja tyhmää. Niin sit vaan kärsivällisesti odottaa, kävelee rauhakseen, polkee pyörällä rauhakseen, välttelee iskutusta, välttelee hermoston kuormitusta, antaa ajan kulua. Syö vaikka jäätelöä, jos tykkää jäätelöstä, ja ei siinä ole mitään väärää. Tekee mukavia asioita ja nauttii elämästä. Se menee kyllä ohi siitä 2-3 viikkoa. Alppien ylityksen jälkeen meni 8 viikkoa, mutta se menee ohi. Mutta muuten on tosi vaikea antaa mitään yleispätevää neuvoa siihen, että kauan se kestää se palautuminen. Mitä enemmän juokset, mitä enemmän kuritat ittees, sen kovemmista, sen nopeammin sä palaudut. Mutta eihän me nyt superihmisiä kukaan olla. Ja viimeinen homma, mikä katsotaan tänään, on hermoston palautuminen. Niin mä vähän käden tonne tutulle polkupätkälle, missä pitää vähän jalkaa nostaa. Mulla on tämmönen 2 kilsan lenkki, missä on kivikkoa ja juurakkoa, niin täällä mä käyn tekemään vauhtikestävyysvetoja. Eli joku tämmönen tuttu pätkä. Ei tarvi olla älyttömän tekninen, mutta semmonen, että joudut nostaa jalkaa, joudut vaihtaa rytmiä. Tässä kun juoksee, niin olosta huomaa hyvin, että onko lihakset hereillä, kykeneekö lihakset supistuu nopeasti, totteleeko ne komentoja. Ja sitten tietää, että onko hermotus missä kunnossa. Mä en ole ehkä hirveän hyvä mittaamaan omaa hermotusta. Ei ole välineistöä siihen, ja kun en käy salilla nostamaan painoja, niin ei tule sieltäkään sitä oppia. Että olen kuullut, että ne, ketkä käy salilla, niin heillä on paljon parempi ymmärrys oman hermoston toiminnasta. Aika hyvä olo. Ihan ketterästi nousi. Ehkä semmonen 9/10 suoritus. Ei tosiaan mitään kovia vetoja tehdä näin kisan jälkeen, mutta testataan millä tuntuu. Ei ole kipua eikä kolotuksia, että kaikki on sillä lailla kunnossa. Eli miten tästä kohti Yllästä? Nyt on siis ensimmäinen viikko kisan jälkeen pelkästään kävelty. En ole juossut oikein askeltakaan ennen tätä päivää. Ja olo on nyt siis kohtuullinen. HRV on edelleen huono. Niin ensi viikolla kun rupeaa nostaa määrää, niin sitten herkästi jalka pois kaasulta. Jos maanantaina juoksee 7 kilsaa, tiistai-aamuna herää olo on kurja. Ja tiistaina ei sitten reenata. Et pitää muistaa, että se kunto kasvaa
vaan silloin kun siitä pystyy palautumaan niistä treeneistä. Eli kunto kasvaa levossa, ei se siellä juostes kasva. Ensi viikolla määrää, sitten viikot 3 ja 4 olisi semmosia, että ruvetaan ottaa ensin mäkireeniä ylöspäin, eli mäkikävelyä toisin sanoen, kävellään ylös rauhallisesti alas. Ja sitten kun se sujuu, ei ole mitään ongelmia tehdä nousumetrejä, niin sitten ruvetaan pommittaa sitä alamäkeä ja reenataan Jussin kanssa reidet hyvää kuntoa, ylläksen pitkiä juostavia alamäkiä. Ehkä 3-4 avaintreeniä ehtii tähän väliin tekee. Se on niistä otettava ilo irti. Onneksi tuo alamäki juoksu kehittyy tosi nopeasti. Reidet tulee ensin kipeäksi ja sitten ne ei enää tule kipeäksi. Niin se on helppo homma kehittääkin. Jaa. Ja sittenhän ei olekaan muuta enää kuin keventää kohti yllästä. Että ihmeitähän tässä ei tehdä. Jussin kanssa tuossa juteltiinkin, että tärkein homma olisi olla terveinä siellä viivalla, niin silloin on parhaat mahdollisuudet lähteä tekemään tulosta sinne. Ja katsotaan sitten, mitä se tulos tarkoittaa. Vähän tavoiteasetantaa myöhemmin käydään sitten. Nähdään, mihin suuntaan kaikki asiat tässä menee. Mutta näillä jatketaan kesän viettoa. Kiitos paljon, kun katselit tänne asti ja nähdään seuraavissa seikkailuissa. Moro!